Ihmisen henkinen hyvinvointi on tärkeä osa hyvinvointia. Samoin aineellinen hyvinvointi on tärkeä osa hyvinvointia. Silloin kun mieli lepää ja on henkinen tasapaino, niin silloin me pärjäämme. Silloin meillä on turvallinen olo. Toisaalta me tarvitsemme työtä, josta se aineellinen hyvinvointi eli toimeentulo tulee. Selinin Jaakko on kaveri, joka on yrittäjä, joka on kulttuurialan yrittäjä. Eli hänessä yhdistyy kaksi asiaa. Työn tekeminen, eli se aineellinen hyvä, ja toisaalta sitten kulttuuri, joka tuo sitä henkistä hyvää. Tämmöinen kaveri, joka ymmärtää pienyrittäjyyden ilot ja murheet, mutta erityisesti ne mahdollisuudet, on semmoinen kaveri, jota me tarvitaan eduskunnassa. Ja yhtä lailla Jaakon vahva kokemus kunnallispolitiikasta on semmoinen, mitä eduskunnassa tarvitaan. Kun nämä hyvinvointipalvelut on kuntien järjestämiä, niin me tiedämme, että ajan hammas aina puree ja muuttuva maailma haastaa suomalaisia kuntia ja palvelutuotantoa, niin me tarvitaan niitä kehittäjiä, jotka rohkenevat kehittää kuntapalveluita. Kun me kaikki ihmiset olemme erilaisia, me tarvitsemme vähän eri asioita ja sen takia meillä täytyy olla valinnanvapautta niiden palvelujen suhteen. Eihän yksi koko teepaidassakaan sovi kaikille. Sen takia me tarvitaan sitä valinnanvapautta. Valinnanvapaus on yksilöllisyyden kunnioittamista ja silloin kun kunnioitetaan yksilöllisyyttä, me rakennamme tasa-arvoista yhteiskuntaa. Tasa-arvo tulee vain siitä, että kunnioitetaan yksilöllisyyttä. Jaakko on hyvä mies, hauska mies ja mukava kaveri. Häntä on ilo tukea eduskuntaa. Mutta Jaakkokin, niin kuin minä ja niin kuin kaikki muutkin ehdokkaat, tarvitaan tukimiehiä ja naisia. Sen takia mä kannustan sinua liittymään Jaakon tukiryhmään.